Kiitos kaikille faneille, kun olette käyneet osallistumassa Lumme Energian Facebook-sivulla äänestämässä Lumme Energian tähtipörssin voittajalle palkintoa. Tähtipörssin voitto osui tällä kertaa mulle. Lumme Energian tähtipörssin voitto ei tullut helpolla, koska alkukausi oli vähän vaikea. Ja, onneksi pääsin Mikkeliin pelaamaan ja sitä kautta tuli onnistumisia siinä ja pääsin nauttimaan jääkiekosta taas. Palkintona sain teille fanien äänestämän mahtava Hotel & Spa Resort Järvisydämen kylpyläloman 2-9-9. Tää tulee varmasti tarpeeseen, kun kausikin on jo valitettavasti paketissa. Kiitos kaikille teille faneille menneestä kaudesta. Ootte ollut mahtava yleisö. Vielä myös erityiskiitokset Lumme Energialle mahtavasta yhteistyöstä. Toivottavasti nähdään ensi kaudella.